Tämä oli se hetki. Se peli, josta jokainen unelmoi. Voitto tarkoittaisi finaalipaikkaa ja nousua 4. divisioonaan. Kaikki oli pelissä. Jokainen syöttö, jokainen laukaus, yksi askel lähemmäs unelmaa. Mutta vastustaja ei antanut periksi. Lopulta unelma finaalista mureni. Mutta mestarit eivät määrittele itseään tappioilla, vaan sillä, miten he niistä nousevat. Oli aika unohtaa pettymys. Vielä oli yksi peli. Vielä oli mahdollisuus voittaa. Tällä kertaa UFC ei antanut kohtalon määrätä. Tämä oli heidän pelinsä. Tämä oli heidän hetkensä. Bronssi. Mutta tällä kertaa se merkitsi voittoa. Joukkue, joka ei luovuttanut. Ensi kaudella he palaavat. Ja silloin mitään ei jätetä sattuman varaan. Tämä on UFC.